Sitten vuorossa olisi tämmöinen helppo Big Mac natsopelti. Aloitetaan teko tuosta Big Mac -soosista. Otetaan tuommoinen hyvän kokoinen astia ja majoneesia. Mulla on tässä tämmöistä Auran täysmajoneesia tällä kertaa. Pistetään majoneesia, joku noin semmonen desi viiva puolitoista. Se on aika hyvin siinä. Sitten sinappia, joku semmonen pari ruokalusikallista. Siinä olisi yksi ruokalusikallinen, noin about. Ja toinen. Sitten otetaan kurkkusalaattia, pari teelusikallista. Sitten mausteeksi valkosipulijauhetta, sipulijauhetta ja paprikajauhetta. Pikkusen sokeria. Reilu teelusikallinen. Sitten vielä ihan pieni luraus valkoviinietikkaa. Sitten kunnon sotkemiset. Otetaan pien maistiaine. Ei huono. Tämä on oikein lupaava makusta. Jo nyt. Sitten pistää Big Mac Sörsseli jääkaappiin. Seuraavaksi otamme paistinpannun ja paistamme jauhelihaa 400 grammaa. Jauhelihan sekaa vähän sipulikuutioita. No niin, jauhelihan rupeaa lähes kypsää, maustetaan. Pistetään ihan pikkusen suolaa. Sitten pakomauste seosta. No niin, jauhelihan valmista. Pistetään se hetkeksi tuonne sivuun. Sitten otetaan uunipelti. Uunipelin päällä pistetään tämmöisiä nacho-chipsejä. Sitten näiden nacho-chipsien päälle pistetään tuo jauheliha. Tähän päälle pistetään sitten pikkusen vielä takosoosia sekä koskenlaskia, cheddar, ruoka et dippiä. Sitten uuni, 225, kiertoilma, noin 5 minuuttia. Annetaan natsopelin ottaa pikkusen väriä. Ja sieltä. Se on melkein valmista, mutta ei aivan. Tähän päälle vielä pistetään vähän salaattia ja tietty se Big Mac -kastike. Salaattisekoituksena mä käytän tämmöstä perhesalaattisysteemiä. Tää on aika jees. Siinä on salaatit. Tulee vähän raikkautta samalla tähän settiin. Sitten se Big Mac -kastike seuraavaksi. Tältä tämä Big Mac -soosi nyt näyttää, kun se on vetäytynyt tuolla jääkaapissa semmoisen jonkun vartin verran. Sitten pistetään tämä Big Mac -natsopelti testiin. Miltä tämä maistuu? Ai että. Ai ettien että. Nyt on hyvä. On kerrassaan hyvä. Ette kyllä uskokaan, kuinka hyvä tämä on. Kyllä tässä tosissaankin löytää sen Big Macin maun. Törkysen hyvä. Nimenomaan tällä ohjeella mä suosittelen, että kyllä kannattaa kokeilla. On meinaan todellakin tautisen hyvä natsopelti. Ei ole parempaa. Ei ole. 5/5.